Huomenta tai hyvää päivää, mitä kello sittenkin onkaan. Mun nimi on Erik Aalto ja tervetuloa katsomaan uutta videoa. Me ollaan tultu tähän Laitilan metikköön. Kuvataan tämmönen hyvän mielen klippi taas, että pelataan täällä kierros. Täällä on 24 väylää. Nyt ei aikataulu antanut aamusateiden myötä tai takia enemmän mahdollisuutta pelata kuin yhden kierroksen. Niin pelataan se täällä, yritetään tehdä mahdollisimman hyvä tulos tietenkin. Se on itselläni tärkeet. No, on hyvä mielikin. Otetaan tähän vähän munnet. Esko ja Otto on lähtenyt messiin. Tämmöiset pikku aamut alkoi tähän. Tehdään klippiä. Ei mitään, tästä heti ykkösväylän pariin. Kolmos väylä. Ekat kaksi väylä oli tämmöstä aika perus, niin ajattelin, että ei ruveta niistä selittämään mitään sen enempää. 110 metrinen. Tässä on joskus ollut vähän enemmän puita. Nyt tästä on tullut aika tämmönen avoinen. Meikäläinen ottaa tämmösen melko ylivakaan FD3 ja lähdetään taklaamaan ison hysselt. Kiva tommonen, vähän taivaan näkyy pilviä ja sinistä taivasta. Ja pikku syystuuli puhaltelee noit viimeisiä lehtipojes puusta. Hieno maisema kyllä. Tänään mieli voi tosi hyvin. Tästä kun vielä saadaan birdin, niin saadaan heti hommat rullaamaan oikein kivasti. Aika kiva. Taisi joku 3-4, maks 5 metriä jäädä puttiin. Kyllä vähän birdi haisee. Kaverit sai omat birdiputit laitettu. Meikäläisellä jäi tuonne 3-metrinen. Kokeillaan tämmöstä, että osaisin mä kuvata ja puttaa samaan aikaan. Tää on varmaan mun YouTube-ura avaushetki tällä. Tuohon P2 tähdätään ja... Oi, kakkonen kortti. Siis päivän toinen birdi, eli 3 väylän jälkeen -2. Toi äijä otti kans äsken birdin, ketä tuolla korin hiippailee. Toi äijä ei ottanut, se puttas alarauta. Väylä 8. Tää Laitilas tämmönen aika nimikko, että jos jotain väyliä täältä tietää, niin tää on varmaan yksi niistä. 90 metriä ihan suoraan. Molemmin puolin ja takaa löytyy autit. Tää vaikuttaa tässä mettässä aika helpolta. Kyllä tähän niinku pöydeitä näkee aika paljon. Mut voin kertoa, että tuohon äskeiseen väyläänkin, kun pelattiin tuolla pellolla, niin tuulee aika kivasti ja sitten on vielä tommonen tosi korkea kori, niin tässä on nyt iso mahdollisuus, että saadaan jotain ihan huikeet kontenttia. Ollaan ihan hyvistä tahdoiset. Meikä on 4 alle, ekat 6 väylää 5 alle, mut sit tuli toi äskeinen bogi. Esko on 3 alle ja Otto on ollut kaikista raskain työviikko, niin se on vasta 1 alle, mutta eiköhän sekin sieltä heräile pikkuhiljaa. Lähdetään nauttimaan 8 väylä heitoista. No, ihan hyvä heitto, että se on nyt varmaan jossain... Tai ihan hyvä, ei kauhean hyvä, mutta 8 metrin putti ja vastatuuli ja toi korotettu kori, että rupes vähän jännittämään, mitäköhän siitä tulee. Siinä meinas pääs pian vahinko syttymään, mutta onneksi me saatiin paari sieltä.
väylä 14. Nyt alkaa laitella tämmönen pieni skoraus loppu niin sanotusti, eli 11 väylää ja mun matikalla joo jäljellä. Ja niihin haluttais aika paljon pöydejä. Nyt ollaan vähän jässähdetty, että -4. Ei oo ihan viime väylät sujunut odotusten mukaisesti. En tiedä, pitäis laittaa nyt fysiikkavalmentajan piikkiin, että eilen oli testit ja vähän tuntui jaloissa siltä, että oli kekillä vähän liikaa. No ei kai, hyvät valmentajat ja hyvät testit, mutta ei ollut totuttu tollaiseen, niin nyt on vähän paikat kipeen ja heitto vähän jäykkää, mutta eiköstä hyvä loppukiri saada ja tähdätään. Sanon taas nyt taas ääneen, se on toiminut hyvin, mutta YouTube-videolle ei oikeasti ikinä onnistunut, mutta -10 he yritetään vielä, että päästäis 2-numeroisille. Se on semmonen hyvä tavoite tässä vaiheessa. Tää dessu tarkoittaa sitä, että ollaan tultu väylän numero 17. Tämmönen aika kiva par 4. Heitetään aika iso hysse tohon väliin. Ja sit sieltä nepataan korille, jos osuu tohon väliin. Et ei oo mikään ihan kaikista helpoin, mut se niin kiva, jos onnistuu. Hiukan vajaa parisataa metriä mittaa. Ja aika paha tämmönen sivuvastatuuli, et joutuu tosiaan näitä ihan ylivakaimpia vehkeitä käyttämään, et kestää. Tossa oli äsken, niin kuin varmaan videossa huomasitte, niin vähän oli tota puttaamisessa sanomista. Koitetaan nyt vähän skarpata ja parantaa tähän loppuun. Se oli aika oppikirja tähän, no ainakin näihin olosuhteisiin. Ei löydy muut semmoista jerkkua, että kahdesta pidemmälle menisi tähän tuuleen. Eli aika sviittiin päästi tämän avauksen kanssa. Esmeralda, herra kapteeni, hiukan ukitti siitä, vaikka itse tuli pullisteltua, niin en tiedä mikä suonenveto siihen iski. Tästä on nyt varmaan joku 60 ehkä korille. Tarvis saada kiekko aika lähellä mielellä. Eikä sen takia, että olisi vähän huono puttipäivä tai mitään sellaista vaan. Ihan muuten vaan. Se olisi tarpeeksi vähän, en tiedä. Yksi väylä, sitä taklataan Envyllä. Tämmönen 73 metrinen ihan suora pilliväylä. Eli 4 väylää olisi jäljellä ja ei se puttisekoilu nyt ainakaan vähentynyt niiden viime puheiden jälkeen. Jos kaikki loput saisi pöyditettyä, niin pääsisi siihen 10 alle. Et on se nyt mahdollista, mutta aika vaikea. Koitetaan nyt tehdä sen eteen hommia ja katsotaan mihin päästään. Tulisi taas tyhjien mies, eikö mikä se sanonta, tyhjien lupausten mies meikäläinen. Ei tästä tule yhtään mitään. Koitetaan saada nyt ainakin tähän. Tähän voisi laittaa vaikka jonkun nätin houli. Vähän pitkäksi. Oli vähän tommonen, just tommonen runi, että hiukan yritettiin liikaa ja paluputti. Toivottavasti on joku putti. Tuolla on tommonen iso kivelohkare, mikä takaa päästään nyt puttaamaan. En tiedä, tämän päivän putilla voisi veikata, että ei välttämättä ole menossa. Normaalisti menisi kyllä. Tämmönen putti tällä kertaa. Ei joku varmaan 6 metriä, mutta ei pelkästään ylärauta näkyy. Nyt tarvitsisi jotakin saada nostettua sitä kiveä yli tuohon koriin. Mielelläsi nyt jonkun putin laittaisi sisäänkin. Aha. Ei vissiin jäänyt. Joo, yllättävästi sekin meni ohi nyt tällä kertaa. Vaihteeksi vasemmat puolet vaihteluvirkistä. Ollut kyllä tämän puttaamisen saat aika tämmönen terapeuttinen kierros.
väylä. On tätä vähän odotettukin kieltämät jo. On ollut vähän vaikea päivä. Toki tuulee ja kaikki maailman selityksiä, jalat on kipeät. Bla bla bla, ei oikeesti. Mä oon -7. Esa Kessu, kapteeni, -8. Eli heitto olisi nyt kirittävää tähän viimeiseen väylään, että pääsis kultamitali syrjään vielä. En tiedä, mahtaa kapteeni kuitenkin tommonen jonkun verran kokenut frisbeegolfaa, että antaako se mulle mahdollisuuksia. 63 metrinä väylä, korjaa vähän tuolla kiveen päälle, ei välttämättä näy ihan kauhean hyvin. Pistetään tota meikäläisen kuvan kaunista Gator Fore, haetaan tuolta vasemman kautta pikku failure. Mielellästi, niin kuin varmaan olette tällä videolla huomannut, niin tänään olisi hyvä päästä aika lähellä koriin, että saisi se pöydit. Ei mitään, ruvetaan suorittaa. No, ai saa! No, vähän tiukka lähtö ja aika törkyset skipit tuli ton oikealle. Se hiippaili varmaan jopa yli 10. Että tota noin. No, katsotaan. Ei ikin tiedä. Fripa on ihmeellinen peli. Mitä vaan voi tapahtua. Joo, Kessu laittoi korjaus. Se oli vähän, sai huonon kikin, näkyis varmaan siinä klipillä, ei ollut oikein putti. Ja itselläkin on tämmönen, tää on varmaan joku 4, 15 ehkä, 13, en mä tiedä. Ylämäkeä ja toi kuusi on ihan keskellä. Josko siinä sit tarpeeksi haastetta, että nyt kun pitäisi se kiertää, niin sattuisi menemään. Tää on nyt pakko laittaa, jos me ei enää edes tasoittaa tän peli. Viimeinen putti menee aina sisään. Se oli tämmönen kesti tällä kertaa. Kaveripeleistä hopeet, se ei ikinä maistu hyvältä. -7. Tällä kiessin jälkeen ei sekään kyllä maistu hyvältä. Koitetaan pitää aina kierroksessa semmonen positiivinen höpinä päällä. Ja nyt on sit hyvin loppupäivä aikaa mennä kotiin isomiehen itkemään ja masentumaan. Ja huomenna taas hyvien yöunien jälkeen uusi maton koukkuun ja uudestaan peleille. Kiitos kun katsoit video, muista tilaa kanava ja kommentoi jotain, mitä mieltä sä olit tästä radasta tai heitoista tai puteista. Jos on jotain vinkkejä antaa, miten saatais hekin putti taas syötille, niin ne olis tervetulleet. Kiitos, hei!